Nythän mulla onkin hyvät hommat tässä näin. Ajelen tämmöstä tiehöylää. Täällähän pelaa vielä nämä polkimetkin, mutta en mä tiedä, pitäis vähän tuossa oikean puolen maises olla vähän jarrupaineita. Niitä ei kauheasti tunnu olevan. Jos vähän pumppaisi, jos sieltä vaikka löytyskin. Tässä on näköjään jatkuvasti toi kaasu on näköjään jatkuvasti pohjassa. Tuosta ilmeisesti koneen voisit sammuttaa tuosta noin tappokykkimestä. Vaihteisto ainakin liikkuu kyllä siihen malliin, niin kun, jos tää nyt onks tää, kai tää vaihteisto sitten on. Se ainakin liikkuu niin kuin siellä olisi vielä öljyäkin jossain hampaissa. Ja nämä kytkimet, nämä liikkuu kaikki sekä eteen että taaksepäin. Löytyy joku tommonen keskiasontakin. Mä en vaan tiedä mihin kaikkeen nämä vaikuttaa. Ei kun siitä vaan starttiavaimesta vaan vääntää. Sekin on näköjään käytössä vähän kulunut toi avain, että on vähän päässyt rapsakkaan kuntoon. Eiköhän sillä jos vielä vähän kyyrittäisi väännellä, niin täytyy vissiin noin piuhat käydä yhdistämässä tuosta virtalukosta. Tätä mä en edes tiedä. Tää on aika mielenkiintoisen näköinen vipstaaki, kun sitä voi rullata tälleen ja sit se aina palaa tuohon alkuasentoon. Mä en oikein tiedä mihin toi oikein vaikuttaa. Tossa on selkeästi lamppu. Mikähän tää on? Onks tää ryyppy? Se on jäänyt harmillisesti auki asentoon. Ja täällä on ilmeisesti jotain valovipstaakeja. Öljyn painetta näyttäisi olevan vielä 20, vähän alle 20 hujakoilla, että painetta on. Akkukaan ei mene ihan täysin oikosulussa olevasta järjestelmästä. Lämmöt vaan pitäisi saada vähän korkeammalla. Ei oikein voi lähde käyntiin toi mutukka, mikähän sitä oikein vaivaa. Miksi ei lähde käyntiin, vaikka on virtaavaimet ja kaikki heiniä. Vähän tulee penkistä näköjään ulos. Onkohan sinne joku hiiri tehnyt pesän ja tuossahan mulla on selkeästi varalla toi tuulettimen remmi, jos sattuu lämmöt nousemaan, kun urakkaa tekee. Tää olisi hieno peli. Ihan kannattaisi kyllä harkita tuota kunnostamista ihan vakavasti. Minkälainen moottori täältä löytyy? Mitähän mä nyt pääsen tästä sitten katsomaan sitä moottoria. Täytyisi mennä tämän oven tieltä pois, mutta onhan täällä tätä tukevan tuntuista rautaa, mihin tarrautua. Laitetaan ovi kiinni ja mennään tuonne konehuoneosastolle, jos sieltä selviisi tää käyntihäiriön syy. Kai siellä nyt moottori on, kun siinä kunnollinen pakoputkikin tähän vaan heiluu. Siinä on hyvä, kun on tää, tulee jo jotain roskia noihin ikkunoihin, niin voi vielä sitä huiskutella. Onkohan tää penttuva dieseliä? Huhuu! Kyllä se ihan selkeästi se haisee. Siellä näkyy jopa, mä näen kameralla kuvastuu tuohon, pystyisinköhän mä zoomilla, mä näen ton nestepinnan tosta. Tää zoomi, vähän tossa välissä näyttäisi, että tuolla näkyy toi nestepinta. Nestepinta näkyy, vai onko se pohjaproppu? Eiks toi selkeä heijastuma tuolta nestepinnasta? Ja se tuoksuukin ihan tuoksuu dieselillä tai polttoöljyllä. Pistetään korkki kiinni, ettei me roskia järjestelmään. Siinä onkin kunnollinen korkki. Mitähän mä saan aukita? No niin, sehän lähti hyvin tää pelti. Selvitellään vähän tarkemmin näitä käyntihäiriöitä, että ainakin toi starttimoottori on, ei kun se on laturion paikoilla, että akku latautuu. Onks tuolla starttimoottoria paikoillaan?
voisi se olla. Toi voisi olla starttimoottori tuolla alta pilkistä. Tässä on kans se, kun ei sitä saa auki. Jää, mulla on pakoputki vähän pois paikoltaan. Sehän täytyy korjata tilanne. Onpas tää raskas tää pakoputki. No niin, nyt pakoputkikin on paikoillaan. Se puhaltaa tuolta ulos. Entäs jäähdytysvesitilanne? Ei saa korkkia auki. No, siellä on vissiin niin hyvä tilanne, että siellä on vettä, mikä ruostuttaa korkki. No nyt aukesi korkki. Ei enää pinnan korkeutta näe. Sitä ei enää erota. Eihän tässä nyt näin pienessä laitteessa mitään suurta vikaa voi oikeastaan ollakaan. Onko tässä semmoinen käsikäyttömahdollisuus, että jos vähän kädellä kopauttelisi jostain kammesta, niin se voisi lähteä hörähtää käyntiin, että päästäisiin hommiin. Joo, vähän vaan pientä laittoa se vaatii. Laitetaan puut paikalleen tuohon noin. Tämmösiä ne pitäisi ollakin ne konepellit, että tommosia pysyy paikoillaan. Joo, pitäisiköhän katsoa tuot vähän toiselta puolelta. Olisiko se vika sittenkin siellä toisella puolella? Jos tästä nyt kuvaa ja pääsee yhdellä kädellä tämmösiä kunnollisia lokasuojia. Ihmiset ei enää tee autoihinsa, mitkä kestää seistä. Mitähän mä pääsen tästä alas? Tosta kahvasta pitää vissiin tarrata. Noin. Kunnon rautaahan se on kestää. Ja tämä merkkihan takaa laadun, että pitäisi vehkeet kestää. Jos yhtä paksua rataston tuot vaihdelaatikoskin, niin ei ole mitään hätää, että vaihteet olisi kadonnut jonnekin, mutta ilman paineet on kyllä päässyt vähän vähiin. Ne on päässyt valitettavan vähiin. Sitten täällä on vähän tämmöistä oikosulun mahdollisuutta tietenkin havaittavissa. Mutta jos aletaan ihan ilman valoja. Täällä on tää jakopumppu. Jakopumppu ja dieselin suodatinkin siinä. Vähän on letkut vähän rapistunut täällä. Voisi olla, että vedet tulisi pihalle. Jos ei ne sitten ole tullutkin jo tässä vaiheessa pihalle. Tää on hyvin yksinkertaisen näköistä tekniikkaa. Onkohan tossa toi öljyn mittatikku? Joo, siellähän on öljyäkin. Melkein on ihan maksimiöljyt. Eihän tässä kyllä pitäisi suurtakaan hommaa olla tämän käynnistämisessä. Et pitääkö mun lähteä akku kantamaan tähän systeemiin? Laitetaan tääkin konepelti paikoilleen. Se täytyykin laittaa kaksin käsin, se on sen verran painava. Painava toi Leulandin moottori. Jos mä veisin vaikka toi Jore 1961 pihaan, niin kyllähän se saisi tämän vähän kiilotettua. Vähän pumpataan vaan tuolta polttoainetta systeemiin. Päästään ajelulle ja avataan toi polttoainehanakin tosta auki, mutta sehän onkin ihan auki. Voi, meillä on tainnut polttoaineet valua nyt ihan hukkaan. Jos täältäkin vielä vähän. Kyllä siellä polttoainetta on, kun tosta tiivisteen läpistä tirskahtelee ihan selkeästi. Märkänä on, että siellä on polttoainetta. Joo, tämmönen onkin kätevä tämmönen kytkin, että jos sattuu se toi pumppu hirttämään, niin jotenkin jumiin, niin sitten saa tosta menon lopetettua tosta hanasta, kun se vaan kääntää tonne ala-asentoon. Sehän on noissa mopoissa ihan samanlaiset noi hanat. Kyllä. Joo, tää täytyy laittaa kyllä kuntoon. Ei tätä
Tätä kannattaa työkonetta antaa seiska. Siinä on näköjään suora.